Skeittiparkki on nimestään huolimatta myös skuutti- ja BMX-parkki. Eri lajien kirjo asettaa haasteita, koska jokainen laji on perusominaisuuksiltaan hieman erilainen. Parkkien ruuhkautuessa käyttäjiltä vaaditaan enemmän muiden huomioon ottamista, jotta harrastaminen olisi mukavampaa ja ennen kaikkea turvallisempaa. Ennen kuin menette vetämään, tutustukaa paikkaa, katsokaa ympärille, katsokaa millaisia harrasteja, onko skeittajia, skuuttajia, ajajia, miten ne käyttäytyy, niiden linjoja, mistä ne vetää. Kun tuut parkille, niin saa ihan rehdisti morjestaa muita käyttäjiä siellä. Ei tarvi olla nyrpeä. Saa hymyillä. Osa varsinkin vanhemmista ja pitkää lajia harrastaneista, niin ne voi tehdä sellaisia linjoja, mitä itse ei ajattelisi. Katso, ettei niin menisi toiseen eteen. Odottaa omaa vuoroa. Sitten kun on semmoinen hyvä väylä mennä, niin sit voi tehdä se oman tempun. Ettei mene sinne sekaan pyöriä, koska silloin niitä törmäyksiä tulee. Ennen kuin laitat laudan koparille, varmista, ettei kukaan ole tulossa kaarta kohti. Katsele ympärillesi ja kun muiden käyttäjien linjat ovat hallussasi, etsi katseella sopiva rako ja droppaa sisään. Myös temppujen välissä on syytä pälyillä ympärilleen, koska muut harrastajat eivät välttämättä tiedä, minne olet ajamassa. Jos tulet jonkun perässä kaarta kohti, pyri ennakoimaan tilannetta ja aja mieluummin turvallisesti sivuun kuin änkäisit samaan aikaan koparille. Selvästi eniten vauhtia parkilla on BMX-pyöräilijöillä. He hyppivät paljon spainien ja boksien yli, joiden taakse ei välttämättä näe. Tällaisten obstaakkelien takana poikittaista ajamista kannattaa siis välttää. Vauhdin ja painon vuoksi BMX-pyörällä äkkipysähdys ei onnistu niin vikkelästi kuin skuutilla tai skeitillä. Jos on kaikki rakennettu pötköön, niin siinä mennään samalla tavalla, mutta jos on sitten niin kuin täällä Savelassa, että on kaaria joka suunnasta, on puulikulmaa ja spainia, silloin siellä mennään ihan ristiin rastiin, että voidaan mennä paljon transfereita paikasta toiseen ja se ei todellakaan ole sitä yhden kaarivälin hinkkaamista. Parkilla pätevät myös niin sanotut herrasmiessäännöt, jotka sanelee maalaisjärki, kohteliaita tapoja, joita noudattamalla sopu parkilla säilyy. Esimerkiksi kuvaussessiot eivät oikeuta ketään sneikkaamaan tai jäämään muiden linjoille katsomaan klippejä. Epäonnistumisesta minirampilla vaihtuu aina vuoro ja hidasvauhtisten trikkiskabojen paikka on parkin reunalla. Ja esimerkiksi se, että ei mennä istumaan obstakkeleja päälle. Ja silloin jos itse istuu siinä, niin silloin voi blokkaa sitten muun ajajan yritykset. Et jos vaikka itse ei vedä jotain reiliä, niin ei mene istua sen reilin päälle, koska joku muu voi vetää sitä. Älä mene sneikkaamaan. Kyllä jos sä haluat aina mennä sen toiseen eteen, niin se on varmaa, että kaikki ne sen kaverit on sun edessä ihan kohta. Annetaan muille tilaa, niin muut antaa sulle tilaa. Tosi paljon pidetään koparilla eturengasta. Kun odotetaan sitä omaa vuoroa, niin pistetään se skuutti siihen koparin reunalle. Ja silloin varsinkin jos haluaa tehdä kopariin jotain temppuja, niin se on ihan mahdotonta silloin, kun siinä on 10 skuuttia odottamassa. Samassa veneessä mennään ja sama onko skuutti, skeitti, BMX-pyörä. Kaikkihan täällä tehdään sitä, mitä me tykätään tehdä. Ja yleisesti kattokaa ympärille. Näyttäkää, kun te ajatte kovaa, niin siellä on joitain, mitkä menee hiljempaa, niin pitää vaan yrittää sit suhtautua ja olla kärsivällinenkin joskus, vaikka se vaikealta välillä tuntuukin. Jos kaikki pystyy olemaan sovussa siellä, niin kaikilla on paljon siistimpää. Se on se pointti siinä. Kunnioitus parkkia kohtaan ja muita parkin käyttäjiä kohtaan. Kiitti. Älkää roskatko. Ne roskat jää teidän jalkoihin yhtä paljon kuin kaikkien muidenkin jalkoihin. Et sitä varten ne on ne pöntöt siellä, että ne mehupurkit menee sinne roskiin. Parkin käyttäjältä vaaditaan siis paljon pelisilmää. Harrastuksen alussa tilan hahmottaminen ja toisten linjojen näkeminen on vaikeaa. Ajan myötä silmä kuitenkin harjaantuu ja opit hahmottamaan paremmin kokonaisuuden ja harrastamaan sulavasti muiden seassa. Siihen asti vaaditaan kärsivällisyyttä ja muiden huomioon ottamista.
Oikein hyviä sessareita.